Tervetuloa U-studion Veikkausliiga Extraan. Tässä Veikkausliiga Extrassa käydään kaikki Veikkausliigan joukkueet joukkueen joukkueelta läpi. Ja studiossa kanssani analysoimassa on Timo Innanen. Miltä ensinnäkin koko Veikkausliiga-kausi näyttää? No äärimmäisen mielenkiintoiselta ja semmoinen sana, mikä sitä hyvin kuvaa, on mun mielestä tasaisuus. Että viime kaudella HJK meni aika lailla menojaan, mutta nyt ennakkoasetelmat oikeastaan sellaiset, että vaikuttaa siltä, että HJK saa, niin kuin voi saada 2-3 selkeitä haastajaa siihen, että kaiken kaikkiaan paljon tasaisemmat mitä aiemmin ja sitä kautta tietysti paljon mielenkiintoisemmat. Otetaankin ensimmäisenä käsittelyyn juuri itse oikeutetusti mestari eli HJK. Veikkasit Urheilulehden Veikkausliiga Extrassa HJK:ta ykköseksi. Mitkä ovat perusteesi? No perusteet on se, että HJK:lla on edelleen, vaikka joukkue on hieman heikentynyt, niin kuitenkin laadukkaan ja laajin pelaajamateriaali. Ja tavallaan se viime kauden hyvin muotoutunut pelitapa, niin sitä on tietysti pikkusen hiottu uusien pelaajatyyppien muuta. Mutta käytännössä niin edelleen siinä on sellaiset elementit, että 33 matsia, niin se materiaali kuitenkin korostuu, niin HJK on sikäli vahvi papereissa. Mutta heikkouksiakin täytyy olla. Mitkä HJK:n heikkoja puolia ovat? No tässä tullaan siihen, kun se pelaajisto on muuttunut avainpelaajien osalta paljon. Esimerkiksi viime kaudella hyvin toiminut Alexander Ring, Davda Paa siinä keskikentän keskellä, että he oli tämmöisiä nopeita tempokuljettajia, ja jotka mahdollisti sen, että suunnanmuutos pelaaminen hyökkäyssuuntaan oli nopeata. Niin nyt siinä oli kaksi erilaista tyyppiä, eli Rasmus Schüller tuli Hongasta ja sitten Ruotsista tuli jo viime kauden lopulla Joel Perovua. Että he on enemmän pallohallintapelaajia, mutta he ei ole taas sitten niin hyviä tempokuljettajia, ja jotka pystyy nopeasti muuttaa suuntaan. Sen takia HJK:n pelaaminen on muuttunut pikkusen enemmän vielä niin kuin kontrolloiduksi pallohallintapelaamiseksi. Miten suurena tuo ero muihin joukkueisiin sitten tulee näkymään tällä kaudella? Sitä on vaikea vielä ennakoida, mutta varsinkin kotikentällä niin uskon, että se heidän nykyinen pelitapansa tulee toimia hyvin. Et materiaali on niin laadukas ja viime kaudella HJK ei tainnut kertaakaan hävitä siellä kotona, että siellä on vielä se Sonera Stadion on semmoinen, että se tuo pienen lisä kotikenttäedun klubille. Katsotaankin tähän alkuun, mitä mieltä Antti Muurinen on HJK:n vahvistuksista, kuinka hyvin ne ovat onnistuneet korvaamaan nuo menetykset. Tietysti lähtötilanne on se, että ketä hankitaan lähteneiden tilalle. Ja me oikeastaan niin kun ollaan muuten löydetty hyvät paikkaukset. Ehkä just niin kun mainitsit Rafinhan, niin se oikean pakin paikan täyttäminen, se on vielä ihan tässä sarjan kynnyksellä on vielä kysymysmerkki, että meillä on talven aikana siinä pelannut Suke Okkosta ja Janne Saksela, nuori lupaava kaveri. Sebastian Sorsa on valitettavasti ollut loukkaantunut, häntä tullaan varmasti kokeilemaan siinä, mutta selkeästi se oikean pakin paikka on yksi sellainen iso kysymysmerkki, että ketä siihen sitten loppujen lopuksi löydetään tai kuka alkaa sitä paikkaa pelaamaan. Toki tietysti muutos viime kaudesta on kokonaisuutena niin iso, että se sellainen hyökkäysvoittoisuus, pelivoittoisuus, tällainen maa-alaa voittava pelitapa, niin siinä meillä on nyt tavallaan niin kuin uuden synnyttäminen, että nyt se viime vuotinen, siitä on 10 pelaajaa pois ja pari isoa loukkaantumista on nyt, mutta nyt luodaan uutta. Miten kuvailisit sitten tämänhetkistä taktiikkaa esimerkiksi hyökkäyspelaamisenne osalta? No meillä oikeastaan, jos ajatellaan pelijärjestelmä lähtökohtaisesti, nyt viime kausi me mentiin oikeastaan 4-4-2 perusjärjestelmällä koko ajan. Nyt meillä on esimerkiksi oltiin Interi vastaan pelaamassa Liiga Cupin välierä, niin meillä oli yksi hyökkäjä Akseli Pelvas, meillä ei muuta hyökkääjiä ollut käytettävissä sillä kertaa, ja silloin pelattiin 4-3-3, ja mä uskon, että niin tässä tapauksessa se taktisuus pelijärjestelmän kautta tulee vähän ehkä muotoutumaan, muuttumaan jopa sillä tavalla. Toki se, että mihin tämä meidän ryhmä sitten niin kaiken kaikkiaan muodostuu, että saadaanko me perät Sadikille paikkaa ja ketä hyökkäjiä meille loppujen lopuksi tulee. Miten näissä taktisissa asioissa teillä valmennusjohdolla tehtävät on jaettu? No meillä on oikeastaan aika hyvä sillä tavalla, että jos ajatellaan ottelutaktiikkaa, niin mä varmaan niin kun vedän ne isot suuntaviivat ja Rantala ja Juhon kanssa tehdään hyvää yhteistyötä, niin kuin Jani Vianderkin, että Juho hoitaa aika pitkälle erikoistilanteet ja sitten ei tarvitse ottelun aikana niin paljon sählätä sitä, että kuka vartioi ketäkin. Että se on Juholla hanskassa ja mä katson sitä muuta pelaamista ja pelottamista sitten vähän laajemmin. Mutta meillä on hyvä valmennustiimi. Meillä on Jani Vianner maalivahtipuolella, meillä on
fysioterapeutti Sasu Setälä ja Lasse Lagerblom, jotka on molemmat hyvin pelaajataustaisia myöskin, että kyllä HJK toimii hyvin ammattimaisesti ja laaja-alaisesti tänä päivänä. Koko taustaryhmä, tämä fyysinen valmentaja Jaska Nevalinna, kaikilla on se oma palasensa, mistä se kokonaisuus muotoutuu. Oikeastaan lähtötilanne, miten kansainvälinen... Antti Muurinen puhui siinä Rafinhasta ja hänen merkityksestään viime kaudella. Mitä tuo Rafinhan puuttuminen nyt sitten merkitsee? No kyllä se on valtava menetys ja se näkyy oikeastaan siinä viime kauden lopulla, että Rafinha ei ole pelkästään liigan paras laitapuolustaja, vaan hän oli tavallaan liigan paras laituri myös. Että yksi mies samassa paketissa, että kyllähän niin hyvin teki niitä taustanousuja ja Sebastian Sorsan kanssa se yhteispeli toimi välillä kuin unelma, että se on selkeästi näkynyt HJK-harjoitusotteluissa, että se oikea laita ei ole ollut niin tehokas, että sitä kautta ei ole päästy murtautumaan ja sieltä ei ole tullut keskityspalloja. Ja nyt niin kuin Muurinen tuossa sanoi, että se on ollut ongelma, ei oikeata pelaajaa. Mä uskon, että kun Sebastian Sorsa kuntoutuu, niin hänessä on niin kuin potentiaalia ottaa se Rafinhan rooli. Ei hän tietenkään yhtä laadukas ole kuin Rafinha, mutta hän pystyy tekemään niitä taustanousuja, pelaa sillä tavalla kuin modernin laitapuolustajan pitää, että sikäli se tilanne tulee helpottaa, mutta Sorsa on vielä sairastuvalla ja saa nähdä, koska tulee kuntoon. Juho Mäkelä palasi joukkueeseen. Mitä hän tuo joukkueelle? Nopeutta hirveän määrän tietysti, mutta en edelleenkään ymmärrä, että miksi hänen piti hankkia. Että siellä on niin kuin Akseli Pelvas näytti viime kaudella. Hän on aika paljon samantyyppinen hyökkäjä muuten, nuori kaveri, että hän on menossa eteenpäin. Hänellä olisi pitänyt antaa ehdottomasti isompi rooli, niin nyt Mäksä sitten ehkä sitten vähän syö hänen peliminuutteja. Mäkelällä on ne omat vahvuutensa, mutta tässä HJK nykyisessä pelitavassa niin se ei tule niin korostumaan, mitä se on aiemmin tullut. Että se tulee olemaan ongelma vielä Mäkelän roolittaminen ja mä uskon, että lähtökohtaisesti Mäkelä ei ole avauskokoonpanon pelaaja. Varsinkin nyt, kun viisumin saa tämä egyptiläinen Serif Asraf, niin hän on sitten Joel Pohjanpalon kanssa aloittava kärkipari. Miltä tuo HJK:n pelaaminen taktisesti harjoituskaudella ja liigacupin otteluissa on näyttänyt? No se on näyttänyt ajoittain, varsinkin nyt mitä enemmän liigaa kohti on mennyt paljon valviimmalta, varsinkin koko joukkueen puolustaminen. Ja nyt tuntuu siltä, että Peruvo ja Sylleri ongelma keskialueella on ollut se, että he ei ole niin aggressiivisia, aktiivisia, prässää pallollista ja tekee niitä riistoja, mutta on pikkusen mennyt siinäkin eteenpäin ja niin yhteistyö on parantunut. Että HJK viime kaudella yksi vahvuus oli puolustuspelin kannalta se, että ne pystyi riistämään palloja ylhäältä ja edelleenkin se onnistui paremmin, kun oli aggressiivisempia pelaajatyyppejä keskellä. Nyt kun niitä ei ollut, niin niitä riistoja on sit syntynyt vähän siellä alempana Lindströmiin ja Hakanpään ja kumppaneiden toimesta. Et se on varmaan se yksi puolustuspeli, mutta muuten sitten mitä Sylleri ja Perovua, niin ne on tuonut kuitenkin sitä pallollista taitoa ja monipuolisen syöttövalikoiman molemmilla, että se pallohallinta pelaaminen on ollut HJK:lla jopa vähän parempaa kuin viime kaudella. Et siinä on vähän tortta po tortta. HJK on jälleen mukana Champions League-karsintakierroksilla. Kuunnellaan tässä seuraavaksi, mitä mieltä Antti Muurinen on tästä Eurocupin seikkailusta tänään. Oikeastaan lähtötilanne, miten kansainvälistä peliä lähdetään pelaamaan, niin se on hyvinkin samanlainen. Me tiedetään, että kotiottelussa pitää onnistua, vierasottelussa kaikki on vaikeampaa. Kotiottelussa pitää uskaltaa jopa hallintapeliä tehdä, mitä jos aikoo mennä Eurocupissa jatkoon, niin se puolustaminen ei pelkästään riitä. Et kyllä me jo niissäkin kansainvälisotteluissa, mitä meillä on viisi ollut tässä tähän mennessä, niin kyllä me näitä asioita nimenomaan tiedostetaan, että sitten kun me ollaan niissä Eurocupissa, niin sitten ne pelit tulee vaan olemaan tällaisia ja tällaisia. Teidän kotiedustanne puhutaan paljon. Kuinka suuri se sinun mielestäsi on? Jos tarkoitat liigaotteluissa ja tekonurmeja, niin ei enää tänä päivänä minkäänlainen. Et kaikilla on tekonurmet, kaikki pelaa koko talvikauden tekonurmilla. Moni nurmikenttäjoukkue, Myllykoski, tänä vuonna tulee siirtymään tekonurmeen. Että se on tätä päivää, me ei sille voida mitään, vaikka kaikki varmaan tykkää nurmikosta. Että siitä asiasta ei enää saa etua. Mitä parannettavaa viime vuoteen verrattuna voi vielä olla? No aina tietysti Eurocupit olisi se, mutta että meillä on muutos niin iso, että meidän on pakko myöntää nyt se, että nyt lähdetään rakentamaan uudelleen uutta joukkuetta ja sen pärjääminen taas ja pääseminen samoihin niin kuin päästettyjen maaleihin tai tehtyjen maalien määrään tai pärjääminen, niin se ei ole ollenkaan niin kuin jatketta tälle viime vuodelle, vaan nyt ollaan uudessa tilanteessa ja lähdetään siitä rakentamaan uutta toivottavasti hyvää vuotta. Miten tavoitteena on tälle kaudelle asetettu? HJK:ssa ei koskaan puhuta siitä ääneen, mutta on aina sanonut sen tosissaan ja puoleikillään, että HJK:ssa on vaan mestaruus, kapivoitto ja pärjääminen Eurocupissa. Se on aina nämä samat ja vakiot. Ketkä ovat tämän kauden kotimaan pahimmat haastajat? Mä uskon, että Turusta Inter-Teps tulee olemaan vahvoja. Honka on meille aina vaikea vastustaa ja
tasaisuus yleensäkin, että heikkoja lenkkejä ei tule olemaan. Sinulla on sopimusta vielä tämä kausi. Mitä tuumaat mahdollisesta jatkosta vielä HJK:ssa? No nyt on sanottava, että mennään vuosi kerrallaan ja katsotaan, miten ikää ja terveyttä riittää. Jalkapallo on ihana asia, mutta mennään vaan vuosi kerrallaan ja katsotaan, mitä tulemaan pitää. Antti Muurinen vähätteli siinä hieman tuota kotikenttäetua, mutta mitä mieltä sinä olet siitä? No kyllä se on valtava, että sen tietää HJK:n pelaajat varsin hyvin, että Muurinen ei välttämättä sit kentällä ole niin paljon sillä pelannut, mutta sen voi sitä alustasta sanoa, että se on aivan erilainen mitä missään muualla ja sen tietää kaikki liigapelaajat sen tietää HJK:n pelaajat, että se on niin moderni tuommoinen niin uuden sukupolven, vaikka monen sukupolven alusta se onkaan, että se käyttäytyy niin eri lailla, että viime kaudella niin monet näki, että se tottuminen siihen vie ainakin niin kuukauden päivät jokaisella. Ja sitten kun joukkue pääsee siinä harvoin pelaamaan, niin okei, ne varmaan tällä kaudella voi olla pikkusen parempia, mitä ne oli viime kaudella siinä, mutta kyllä HJK:n pelaaja se on tunnustanut, että se on valtava etu heille. Antti Muurisen valmennussopimus on jälleen kerran katkolla. Siitä aina puhutaan, mitä lähemmäksi elokuuta tullaan, mutta mitä Antti Muurinen tuo HJK:hon? Mitkä ovat hänen vahvuutensa? Vahvuudet on varmaan Muurisella se, että hän on tämmöinen hyvä ilmapiirin, positiivisen ilmapiirin luoja. Ja silloin kun menee hyvin, niin kaikilla on kivaa ja näin. Mutta sitten jos ajatellaan ihan pelillisiä asioita, niin Muurisen heikkoudet on siellä. Että hän ei ole hirveän hyvä organisoimaan varsinkaan sitä hyökkäyspeliä. Ja jalkapallo on menossa entistä enemmän siihen suuntaan, että pitää olla automaattisia hyökkäysmalleja ja näitä. Niin ne ei ole Muurisen sitä ihan ydinosaamista. Eli ne on siellä pelillisellä ja taktisella puolella ne heikkoudet. Ja euroottelut taas antoi vähän osviittaa siitä, että kotimaassa pystytään hyvän materiaalia. Semmoisen, että raamit on niin kuin suht selvillä. Tullaan menestyä, mutta sitten eurokentillä niin ei yksinkertaisesti, ellei ole hyvää pelisuunnitelmaa, ellei pelaajien roolit tiedetä tarkkaan, mitä kentällä pitää missäkin tilanteessa tehdä, niin silloin se vaikeutuu. Vaikuttaa siis siltä, että HJK:n pelaajistolla on jonkin verran itsellään päätäntävaltaa pelitavan systeemin mukaan. Tavallaan on, että ne raamit on kyllä selkeästi piirretty, mutta sitten se niinku hioutuu aika paljon pelaajilla keskenään. Tietysti kun on niin laadukkaita pelaajia, niin se on välillä etukin, ettei kaikki ole niin hirveän tarkkaa, varsinkaan siellä hyökkäyskolmennuksella raamitettuja, mutta kyllä se on, niin kun, se on tietyllä tavalla, että HJK tarvii tulevaisuudessa, jos haluaa kehittää peliä, niin he tarvii paremman päävalmentajan. Tarkempi kokonaisanalyysi HJK:n pelaamisesta löytyy uusimmasta urheilulehden Veikkausliiga Extrasta ja näitä joukkueanalyysejä jatketaan myös täällä netin puolella, joten muistakaahan vierailla osoitteessa.